Tässä tulee tehtävä numero 10 ja olemme YO-kirjoituksissa keväässä 2010. Ja tehtävä kuuluu näin, että yhden litran astian suljettiin 0,030 molia fosforipentakloridia ja 0,020 molia klooria lämpötilassa 250 celsiusastetta. Näissä olosuhteissa tämän reaktion tasapainovakio K on 4 kertaa kertaa 10 potenssi 2 molia per litra. Ja sitten on A, B ja C kohta. Ja A kohdassa kysytään näin, että laske eri kaasujen konsentraatiot tasapainotilan asetuttua. Eli tässä reaktioyhtälössä kaikki on kaasumaissa olomuodossa ja kysytään tasapainotilassa olevia konsentraatioita. Eli meillä on fosfori, pentakloridia kaasumaisessa olomuodossa, jossa joka hajoaa ja muodostuu fosforitrikloridia, joka on myös kaasumaissa olomuodossa, ja sitten muodostuu kloorikaasua. Ja tosiaan tässä on tasapaino tehtävä, siellä on tasapainovakio annettu, meillä on alkutilanne ja sitten tasapainotilanne. Ja nyt täällä on yhden litran astia, johon tää, jossa tämä reaktio tapahtuu. Ja nyt kun näissä tasapainoissa käsitellään konsentraatioita, niin me voidaan nyt käsitellä näitä mooleja suoraan, koska se on yhden litran astia ja konsentraatio on ainemäärä per litra. Eli laitetaan nyt tänne näin, eli meillä on fosfori pentakloridia 0,030 moolia per litra alussa. Ja sitten meillä on 0,020 moolia klooria alussa. 0,020 molia per litra. Ja sitten tätä fosforitrikloridia meillä on 0 molia per litra alussa. Ja sitten kysytään tosiaan, että mitä tässä reaktiossa tapahtuu ja mitkä on ne konsentraatiot tämän tasapainotilan asetuttua. Ja täällähän reaktiossa lähtee muodostumaan tätä fosforitrikloridia, ja silloin kun fosforitrikloridia muodostuu, niin silloin tätä fosforipentakloridia vähenee tietty x-määrä, ja sitä sama x-määrä syntyy tätä fosforitrikloridia, ja sama x-määrä syntyy tätä kloorikaasua, eli se tulee 0,020 molia per litra lisäksi. Ja ei tässä muuta, nyt pitää ratkaista tuo X, ja X hän saa ratkaistua tämän tasapainovakion vakion lausekkeen avulla, eli kirjoitetaan tälle koolle, joka on tuo 4,0 kertaa 10 potenssi minus 2, niin lauseke, eli se on noiden tuotteiden konsentraatio, eli X kertaa 0,020 plus X, ja se jaettuna noille lähtöaineiden konsentraatioille, eli 0,030 miinus x. Ja tämä asetetaan yhtä suureksi, siis kun 4,0 kertaa 10 potenssiin miinus 2 molia per litra. Ja tässä vaiheessa tosiaan jätän nuo yksiköt tarkastelematta, että ei tule niin sotkuista. Ja laitetaan se yksikkötarkastelu sitten ihan lopuksi. Ja nyt seuraavaksi tästä pitää lähteä ratkaisemaan tuo x, eli täältä ylhäältä, täältä x, kerrotaan sulut auki noin. huomata, että x kertaa x, x toiseen tulee toisen asteen yhtälö. Ja nyt hieman no, nopeutan tätä videota ja kirjoitan tähän, tähän lausekkeen nyt vähän sievempään muotoon. No tässä on nyt tämä lauseke kirjoitettu vähän siistimpään muotoon, eli täältä on sulut kerrottu auki, saadaan x toiseen plus 0,020x jaettuna 0,030 miinus x. Ja se on yhtä suuri kuin tuo, tämä tasapainovakion arvo, mikä tehtäväannossa annossa on annettu. Ja sitten tätä on edelleen pyöritetty siten, että saadaan toisen asteen yhtälö, joka on asetettu yhtä suureksi kuin nolla, ja näin me voidaan käyttää toisen asteen yhtälön ratkaisukaavaa selvittämään, mikä on x. Ja toisen asteen yhtälöstään saadaan ratkaisuksi aina kaksi vaihtoehtoa. Ja tässä se pitää huomioida ja näissä tasapaino-tehtävissä, jossa konsentraatiota selvitetään, niin se toinen x-arvo aina on järkevä ja toinen ei ole järkevä. No katsotaan nyt, että kumpi täällä on järkevä. Eli lähdetään ratkaisemaan x. Eli tässä nyt on sijoitettu nämä arvot tähän toisen asteen yhtälön ratkaisukaavaan ja siellä ainoa järkevä vastaus on tämmöinen kuin 0,016. Ja tässähän on nyt konsentraatio, eli moolia per litra. Mutta jätän sen vielä tähän merkitsemättä. Tai voin sen tänne merkata, ei se nyt niin kuin haittaa. Mutta sitä kun ei näitä yksiköitä ollut aikaisemmin, niin ei nyt ollut vielä laittanut. Mutta tämä on sitten siis se X. Ja tässä kysyttiin, että mikä on näiden yhdisteiden, konsentraatio tuossa tasapainotilassa. Eli nyt me ratkaistiin täältä x ja täältä x ja täältä x. Ja nyt kun tota, ratkaistaan tämä tasapainotilan konsentraatio niin ö, lisätään siis, tai tässä tapa, fosforipentakloriidin tapauksessa, niin tämä 0,030 ja siitä miinus tämä 0,016. Eli kirjoitetaan nämä konsentraatiot tänne ylös, eli konsentraatio fosfori pentakloridille, konsentraatio fosfori trikloridille ja konsentraatio kloorikaasulle. Ja, eli 0,030 miinus 0,016, eli sieltä tulee 0,014 molia per litra. Sitten tässä fosforitrikloridissa se on siis se 0,016 molia per litra. Ja sitten kloorikaasun tapauksessa 0,020 plus tämä 0,016, eli se on 0,036 molia per litra. Laitas tuo vielä noin kuusi. Ja siinäpä oli A-kohdan ratkaisu. Sitten B-kohta. Mä tehtävässä annettujen tietojen perusteella, mihin suuntaan tasapainotila siirretyy, kun lämpötilaa nostetaan. Eli tehtäväannossa sanotaan näin, että täällä on 250 celsiusasteen lämpötila, kun tämä tasapaino asettuu. No nyt lämpötilaa nostetaan. Ajatellaan vaikka, että lämpötilaa nostetaan 300 celsiusasteeseen. Ja pitäisi katsoa, että mihin suuntaan tämä reaktio täällä lähtee. Eli lähteekö lämpötilan nostaminen siirtämään tasapainoa tänne tuotteiden puolelle vai tuotteista tänne lähtöaineiden puolelle. Ja tämän ratkaisemiseksi tänne on annettu näitä muodostumislämpöjä, eli delta H tälle fosforitrikloridille on tämmöinen kuin miinus 287 kilojouleja molia kohden, ja fosforipentakloridille se on miinus 375 kilojouleja molia kohden. Ja tässä on siis ö, tuotteet ja lähtöaineet. Ja täällä tuotteessa on myös tämä kloorikaasu, mutta puhtaille alkuaineillehan tuo muodostumislämpö on nolla. Ja tässä on siis alkuainen molekyyli kyseessä, eli muodostumislämpö on nolla. No, meidän pitää nyt selvittää siis, että onko tässä kyseessä endoterminen vai eksoterminen reaktio. Ja sehän me saadaan noista muodostumislämmöistä, kun lasketaan tuo delta H koko reaktiolle. Eli delta H koko reaktiolle laitetaan vaikka K on delta H ö, nämä tuotteet, eli fosforitrikloridi tässä tapauksessa miinus delta H nuo lähtöaineet, eli L. Ja jos Tästä tulee negatiivinen tulos, niin silloin on kyseessä eksoterminen reaktio. Ja jos tästä tulee positiivinen tulos, niin silloin on kyseessä endoterminen reaktio. Eli lasketaan tuotteille fosforitrikloridi, eli miinus 287 kilojouleja moolia kohden, ja siitä miinustetaan tuo fosfori pentakloridi eli miinus 375 kilojoulea moolia kohden. Ja tästähän nähdään heti, että täällä kaksi miinusta tulee positiivinen ja tulee positiivinen tulos, koska 375 on suurempi kuin miinus 287. Ja tästä saadaan vastaukseksi tämmöinen kuin 88 kilojouleja moolia kohden. Ja kuten mä äsken sanoin, jos on positiivinen, on kyseessä endoterminen reaktio. Eli tässä on endoterminen reaktio, endoterminen reaktio kyseessä. Ja nyt siis tarkasteltiin tilannetta, että mennään tuonne oikealle. Eli nyt oli siis tämä puoli kyseessä eli mentiin lähtöaineesta kohti tuotteita. Jos me olisi menty tänne toiseen suuntaan, me olisi laskettu se toisin, toisella tavalla, ja silloin olisi saatu eksoterminen reaktio, eli toiseen suuntaan se on eksoterminen. Ö, mutta, koska siinä ei kysytty ihan suoraan, että onko se endoterminen vai eksoterminen, vaan siinä kysyttiin, että ö, mihin suuntaan tasapaino siirtyy, kun lämpötilaa nostetaan. Ja tosiaan lämpötilaa nostetaan, niin silloinhan reaktio siirtyy tänne oikealle, eli endotermisen reaktion suuntaan. Eli endoterminen reaktio on reaktio, joka voidaan ajatella, että se sitoo energiaa. Tässä tapauksessa voidaan ajatella, että se sitoo sitä lämpöenergiaa. Ja lesatelien periaatteen mukaan tämmöinen tasapainoreaktio pyrkii kumoamaan sen muutoksen, joka niihin reaktioolosuhteisiin aiheutetaan. No tässä se muutos, joka me aiheutetaan niihin reaktioolosuhteisiin, on lämpötilan nosto. Joten tämä reaktio nyt pyrkii kumoamaan sen lämpötilan noston ja sen takia se endote siirtyy endotermiseen suuntaan siten, että se sitoo itsensä energiaa ja pyrkii ikään kuin kumoamaan tosiaan sen lämpötilan noston. Eli vastaus on siis, että reaktio siirtyy oikealle. No sitten tulee vielä tämä viimeinen kohta, eli C-kohta. Ja tässä C-kohdassa kysytään näin, että osoita laskennallisesti, että reaktio tapahtuu tuotteiden suuntaan, kun tasapainotilassa reaktioastion tilavuus kasvaa. Eli otetaan tuonne tilaa vähän tuonne alas ja katsotaan, että mitä tässä tapahtuu. Eli tänään voisi nyt ajatella, ennen kuin menee sinne laskennalliseen puoleen, niin tähän voisi ajatella paineen kannalta. Eli pitää osoittaa, että reaktio lähtee tänne tuotteiden suuntaan, kun tasapainotilassa astian tilavuutta kasvatetaan. No astian tilavuuden kasvattaminen tarkoittaa, että paine pienenee. Eli kun astian tilavuus kasvaa, niin niillä molekyyleillä on enemmän tilaa ja silloin paine pienenee. No nyt leisäteilijän periaatteen mukaan tämä reaktio siirtyy siihen suuntaan, että se pyrkii kumoamaan sen paineen muutoksen. Eli silloinhan paineen kannalta tämä on helppo tarkastella, koska täällä puolella tuotteessa on ikään kuin kaksi molekyyliä, yhtä molekyyliä kohden, jos verrataan näihin lähtöaineisiin. Eli täällä tänne suuntaan, eli tuotteiden suuntaan lähdetään, jos reaktioastian kokoa kasvatetaan. No tämä oli nyt paineen kannalta pohdiskelua, mikä on hyvä tehdä ennen kuin lähtee sitten ö, itse todistamaan tätä laskennallisesti. Ja nyt tota, tässä nyt ei painetta kysytä, tässä kysytään tilavuutta. niin osoitetaan se tilavuuden kannalta. Ja nämä paine ja tilavuus, nämä nyt liittyy kiinteästi yhteen, niin ei se nyt ole ongelmallista. Eli jos me kirjoitetaan se tasapainoreaktioyhtälö, niin siellähän puhutaan konsentraatiosta, mutta konsentraatio on ainemäärä ja jaettuna tilavuudella. Eli nyt jos me halutaan kirjoittaa konsentraation sijaan ainemäärä, Jaettuna tilavuudella tuo tasapainovakion arvo, niin laitetaan N, äh, laitan, äh, N2, on se 3, kloridi ja N3 on se äh, äh, klorikaasu, eli tuotteet, ja nämä kerrotaan yhteen, ja sitten jaetaan tämä äh, sillä lähtöaineella, eli fosfori, Pentakloridilla merkataan sen määrä n 1 ja tilavuus on siis täällä sama, ja sitten tämä on yhtä kuin se k, eli pysyy siis vakiona, tämä pysyy muuttumattomana tässä reaktioaikana. No nyt tämän pystyy kirjoittamaan vähän sievempään muotoon tuosta noin. Eli nyt voidaan kirjoittaa tämän muotoon N2 kertaa N3 jaettuna V toisella. Eli tämä yläkerta täällä ilmaistuna ja sitten kerrotaan se tämän alakerran käänteisluulla, eli V jaettuna tuolla N1. Ja tämä on yhtä kuin siis K, eli tuo vakio. No täältä V supistuu pois, täältä lähtee toinen V pois ja saadaan N2, N3 jaettuna tilavuudella kertaa 1 per n1, ja tämä on vakio. No, että nähdään tämä vielä selvemmin, niin erotellaan nuo sillä, että laitetaan nämä ainemäärät yhteen nippuun, eli n2, n3, ja jaettuna n1, ja sitten erotetaan täältä, eli kerrotaan tämä 1 per v, ja laitetaan se vakioksi. Ja nyt tästä, mikä tähän pyöritettiin, niin näkee Tietenkin nopeasti, että mitä reaktiossa tapahtuu, kun reaktioastian tilavuutta kasvatetaan. Eli täällä näin tätä Vtä lähdetään nyt kasvattamaan. No, kun Vtä kasvatetaan, niin tämä kerroin 1 per V pienenee. Eli mitä suuremmaksi tilavuus kasvaa, sitä pienempi tästä 1 per V yksiköstä tulee. Ja kun tämä 1 per v on siis kerroin tälle näin, niin tämän pitää kompensoida tämän kertoimen tuo tilavuuden muutos. Eli tämä ensimmäinen pienenee, niin silloin tämän pitää kasvaa. Ja ainut tapa, milloin tämä osa yhtälöstä kasvaa, on se, että tämä n2 kertaa n3 kasvaa. Eli tilavuuden kasvu, sen reaktioastian tilavuuden kasvu, tarkoittaa, että N2 ja N3 ainemäärät lähtee kohoamaan. Eli tuotteiden ainemäärät lähtee kasvamaan, kun reaktioastian tilavuutta kasvatetaan. Ja näin, että tämähän tässä piti todistaa.